Moi! Pahoittelut vielä siitä, että mun peliäänet oli hieman kovalla, kun mä kuvasin videoita. Mut joo, hyviä katseluhetkiä. Hei sun kaikki ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tällä kertaa mulla on täällä vieras. Sano moi! Moi! Eli tää meidän vieras on tällä kertaa Vanessa Silverbeard, joka on tosi mun pikkusisko. Hän on vähän kuumeessa tänään, mutta silti kuvataan videota. Mut joo, tässä videossa me käydään läpi toi äskeisen päivityksen myötä tullut uusi paikka ton synttäritapahtuman ns. Niinku tilalle. Ja sit me ostetaan Vanessalle uusi heppa. Eiköhän me mennä vaan suoraan videon pariin. Mennään tänne, kun se on täällä. Se on tossa toi valkoinen hökkeli. Mä en edes tiedä mistään päivityksestä. Siis se keskiviikkoinen päivitys tää. Kun SSOlla on nyt synttärit. Paljonko se täyttää S täyttää? 14. Niin. Sama ikinä kuin minä. Mä tykkään tosi paljon tästä iltamattaitosta. Mikä toi oli? Pihakemut. Tää on mun mielestä tosi nätti. Entä sä? Joo, sä tosi hieno. On tämmönen hääkaari ns. En mä tiedä onko tää hääkaari oikeesti. No silleen, haluatko vaimukseni? No niin, Vanessa, haluatko vaimokseni? Haluan. Haluat. Mistä sä tapaa? Ai okei. Aina P-kirjaan. Mun pikkusisko siis pelaa mun koneella ja mä pelaan puhelimella, koska mä kuvaan tänne. Yeah. Katsotaanko toi toinenkin näistä? Eli tää pihakemut. Tässä on sitten tämmönen lato. Ja hääkaari lähteeksi. Ei. Toivottavasti tää koneen surinaa kuuluu tähän Sitten täällä on näitä pieniä kauppoja. Täällä on kaikkea. Oh my god, täällä on lehmän korvat. Möökorvalaput. Ei oo korvalaput teistä. Kato se pihakemut soittolista. En mä tiedä. No en tiedä, juu. Yski vaan, jos on yskittävää. Tuo tyyppi laittaa noita hitsiä. Mitä? Toi hitsi random tyyppi paino hitsin nappia, että sieltä tulee noita rakkeita niitä juttuja. Ahaa, mennäänkö nyt kattoo sitä heppaa? Juu. Se heppa on täällä. No vaikea pelata. Voiko näin? Onko sulla joskus käynyt niin? On. Oliko se hirveän kuulosta? Oli. Tuli. Niin se on täällä. Se on täällä Martin Retrotalolla. Äijä lentää. Ja tuun. Yeah. Niin täällä. Täällä on siis niin kuin Shire 300, mutta mä en oikein pidä siitä. Niin tuu tänne. Voikohan vähän? Joo, mut tuu silti sinne. Mä voin saada errorin. Tai sit sä. Jompikumpi. Tonne. Niin siinä on tää. Sitten niitä värejä sä voit siinä kattoo. Siinä on ihan söpöä värejä. Tää valkopäiviä. Onko? Mä tykkään Tää näyttää niinku Dalilta.
Ja niin joo. Se on mun yksi lemppareista. Ja tää näyttää... Verkkovirhe. Voi mursulaatikko. Mitä sä ajattelit ostaa? Hyvä, katso vielä ihan tuota. Tää on mun lempsari. Tämä. Että jos Tuolla vaan. ostaa tän. Tänne siis ämpäri ostaa tän. Klausupä. Tämä. Tämä. Joo. Tänkö sä aiot ostaa? Juu. Siinä kohtaa sä sait errorissa. Ei, mä vedin liian hitaasti, mä en voinut hypätä. Niin, no sitten. Siinä on se mustavalkoinen. Näin, osta. Joo. Sitten sä keksit sille nimen ja onko se nuori, täysi-ikäinen vai vanha? Mielestäni se näyttää vanhalta. Mitä voitan vähän? Sitten mietitään sille nimi. Haluatko sä valita? Baby Lemon. Joo, baby lemon. Eikö se ole Legend? No niin, Baby Lemon. Taas on 16. Voi kakkaa. Sä et saa sun Baby Lemonia. Kyllä on tää. Tässä on 8. Mulla on tässä. No haluat sä sit mieluummin Shire-hevosen? Onhan täälläkin tällainen. Täällä on enemmän värikkäitä. Baby lemon. Osta. Kyllä. Lähetä talliin, niin voidaan mennä sieltä hakemaan. Mitä talliin? Mamma. Kukkuu. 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 No niin, voit ottaa pikapin. Hakea sen sun tallista. Täältä. Pääni tallene. Mene heppa. Se hyvä kaakki. Ei! Joo, paina sitä. No niin, me omaa tänne. Hyvä omaa täältä. Hepat. No eihän se nyt haittaa, mutta sun pitää tehdä se siitä seinältä. Noin. No niin. Sitten se sun baby lemon on täällä. Voisikohan hevosen nimeksi saada Lululemon? Lululemon. Jossain. Tuu pois täältä. Onks... No ei sun mitkään vaatteet mene tuolle hevoselle. Eipä. Ei. Voi kakka. Toinen. Ja tavallaan hitain. No mistä tälle saa sopivia varusteita? Mene sun kaapille. Kakka. Ahaa, mä legit sain errorin kirjoudun. Eikö sä sait errorin? Voi kakka, miksi mä saan verraria? Sikelti. Nämä mennyt talleen. Sit voit mennä kutsumaan mut takaisin. Niin. Puuttuu. Just puuttuu brainprotti. Just noita mitä sä lauloit. Mun kavereista pelaa. Mulla pelaa 4 kaveria. Mulla on paljon kavereita. Nyt mä laitan tuon. Mun ystävälista on täynnä. Mun pitäis poistella tän. Mä en tiedä mikä mä voin poistaa.
Mun mielestä mä oon poistanut kerran. Ei mä melkein kutsuin sut taas. Ihan tässä sun nenän vieressä mä oon. Järjestä hevoset. Kyllä. Eipä kun mua järjestetty. Hae nyt se sun baby lemon. Baby lemon, tule baby ganga lemon. Lady Mun Gaga. pitää olla vähän tehdä. Ei mun. Liikut ja sit pääset, noniin. Noin. Tuu pois sun karsinasta siinä hoidossa. Ai, nyt pitää siihen kakki. Nyt mä haluun pois tästä ja nyt minä hoidan sinut kuolemaan. Selvä, babes. Ihaha, hepo hirnahtaa. Ihanaa, ihanaa, onhan ratsastaa. Mä poltan sut. Sisko. Tää on diivaneiti. Se on ihan diiva. Mä oon diiva. Mitä sä tänne kurkit? No niin, se on oikeasti. Se tekee sulle... Ei se menee kuule ihan itse. Mulla se on kuule kiinni. Voi kakka, kun miksi pitää... Voi mennä lujempaa. Taitaa taas verkko. Pisti. Noin. Hevoset. Puhelinta tarvii hakkaa, Perkula. Noin. Minä en tiedä, mikä se sopii. Millaisen fitin sä haluat? Sellainen sopii, mutta ei. Se on traumaisusta opeta. Tää on kyllä ihan snäde. Tää on meet postiin, me. No, mene nyt sitten kävellä. Haluatko mennä vielä ulos? Älä vai? Vai lopetetaanko video sun tallissa? Lopetetaan mun tallissa. Kiitos kun katsoitte meidän videon. Se oli ihan kiva kuvata. Mut joo. Paina tykkäystä, jos tykkäsit. Muista tilata kanavaa. Ja joo. Me nähdään Vanun kanssa ehkä jossain toisessa videossa. Se olisi ensi videoon. Moi moi! Bye!